Laivaston soittokunta pääsi muuttamaan uusiin tiloihin Turun Heikkilän kasarmialueelle tammikuussa 2020. Tilat saneerattiin entiseen varusvarastorakennukseen, josta soittokunnalle tilaa saatiin varsin mukavat 1363 neliömetriä. Orkesterin kannalta tärkein on tietenkin harjoitussali. Sali on pinta-alaltaan 250 neliömetriä ja sitä voi muunnella käyttötarkoituksen mukaan. Normaalisti salin seiniä reunustavat vaimennusverhot ovat auki ja seinustalle ripustettujen puulevyjen tarkoituksena on hajottaa seinistä tulevia heijastuksia, jolloin jälkikajunta on tasaisempi ja salissa on miellyttävämpi soittaa. Verhot levitettynä jälkikajunta-aika lyhenee ja äänentaso pienenee, jolloin tilassa voidaan soittaa vaikka heviä. Myös harjoitussalin katto on suunniteltu äänen suoria heijastuksia hajottavaksi, jolloin muusikot kuulevat paremmin toisiaan. Tämä hyödyttää erityisesti salin takaosassa istuvia soittajia. Lattia on puolestaan tammiparkettia, joka on liimattu kiinni betonilattiaan. Tammiparketti kestää hyvin kulutusta ja sen akustiset ominaisuudet tukevat tilan sointia. Soittokunnan pienemmät kokoonpanot voivat harjoitella kamarimusiikkisalissa, jonka pinta-ala on 56 neliömetriä. Kamarimusiikkisalin seinien kauniisti muotoilut akustiikkaelementit hajottavat ja tasoittavat muuten suorakulmaisen tilan äänikenttää. Näin vältetään kahden samansuuntaisen seinän väliin muodostuva tärykaikuilmiö. Tilan jälkikajunta-ajasta tulee tasaisempi ja äänikentästä miellyttävämpi. 32 neliömetrin bänditilassa soitetaan sähköisesti vahvistettua musiikkia, jolloin tilasta pitää saada erotteleva ja sen kaiunta lyhyeksi. Tilan erottelevuutta on lisätty laajalla seinärimoituksella, jonka takana on ääntä vaimentavaa materiaalia. Tilaan on myös sijoitettu bassoansa, jolloin bassotaajuudet soivat tarkasti, eivätkä puurouta musiikkia. Ryhmäharjoitushuoneiden lisäksi soittokunnan virtuooseille on varattu yhteensä 14 harjoitushuonetta, jotka toimivat samalla pukuhuoneina. Harjoitushuoneiden akustiikka on pyritty suunnittelemaan sellaiseksi, että ne soivat tasaisesti ja tilassa on helppo soittaa, eivätkä äänitasot nouse liian voimakkaiksi. Harjoitushuoneiden avattavien elementtien avulla huoneiden akustiikkaa voi myös muokata mieleisekseen. Kun elementti on kiinni, se hajottaa ja tasoittaa tilan sointia. Kun elementti on auki, se vaimentaa tilaa, jolloin tilan sointi on erottelevampi, toisen puolen elementistä jäädessä edelleen hajottavaksi. Elementin voi jättää myös osittain auki, jolloin saadaan vaihtoehto näiden väliltä. Lisäksi soittokunnan tiloissa on myös nuotisto, auki veivattavine hyllyineen, neuvotteluhuone, varastotilaa, pieni äänitysstudio sekä 9 toimistokäyttöön tarkoitettua huonetta. Soittimien huoltoon ja pesuun tarkoitetussa tilassa pääsee kylpemään isompikin tuuba, ja keskeisellä paikalla olevasta kahvitilasta on nopeasti muodostunut suosittu paikka sosiaalisen kanssakäymiseen, harjoittelun ja muiden töiden lomassa.